Eli me halutaan mitata maapallon pyörimisliike todella tarkasti, koska siellä käytetään satelliittien ratojen määrityksessä. Ja VLB on semmoinen tekniikka, missä meillä on useita radioteleskooppeja, vähintään kaksi eri puolilla maapalloa, tai jopa avaruudessa, mutta yleensä maapallolla. Ja sitten kun me yhdistetään näiden teleskooppien mittaama data, niin sitten me saadaan tosi tarkkoja tuloksia. Ja geodeettinen VLB on sitä, että me mitataan maapallon pyörimistä. Me tarvitaan jotain, mitä voidaan mitata radioteleskoopilla. Joo. Eli kvasaari ja kvasaarit on niin kaukaisia kohteita, että ne näyttää pistelähteitä geodeettisessa VLB:ssä. Ja sitten kun on pistelähteitä, niin sitten kun monta radioteleskooppia mittaa samaa kohdetta, niin sitten me pystytään määrittämään tosiaan paikkoja maapallolla tai tutkia maapallon pyörimistä. Eikö se olisi paljon helpompi ottaa GPS-paikan? Niin... No GPS:n avulla ei voida mitata aikaparametria, jonka nimi on DUT1, mikä kuvaa maapallon pyörimistä. Ja sitä käytetään nimenomaan GPS-satelliittien ja muiden satelliittien ratojen määrittämiseen. Eli periaatteessa nyt kun, niin kun ihmiset paikantavat sijaintiaan GPS-vastaanottimin, niin kiitos sinun ja muiden tekemän työn, niin se on tarkkaa. Joo, ilman meitä sitä ei voi tehdä. Tämä haastattelu Mintun kanssa tehtiin viime elokuussa NASAn Goddardinille avaruuslentokeskuksessa Washingtonin luona. Mutta mitä ihmettä hän olikaan siellä tekemässä? Mä vertailen kahta eri softapakettia. Toinen on kehitetty täällä alkaen 70-luvulta ja toinen on Viinissä muutama vuosi sitten. Ja mä olin vuonna 2010 Japanissa ja mä kysyin, että mitä softapakettia mun pitää käyttää, jos mä haluan analysoida geodeettista VLB-dataa. Ja mulle sanottiin, että se on viiniläistä. Ja mä aloin käyttää sitä ja nyt mä vertailen niitä paketteja. Yritän tehdä kaikki säädöt, että ne olisi mahdollisimman samankaltaisia. Me alettiin esimerkiksi täällä tutkia niitä softapaketteja. Sitten se on mun mielestä jännittävää. Ja sieltä löytyy, että me vertailtiin näitä datoja, mitä oltiin saatu toisella. Että vähenneltiin niitä tuloksia toisistaan. Me löydettiin outo puolivuotinen, tai sen frekvenssin puolivuotta, semmoinen harmoninen signaali. Ja sitten me ollaan mietitty nyt sanotaan 6 viikkoa, että mistä se johtuu, että mikä sen aiheuttaa. Ja tän mä keksin. No mikä? Se oli, me käytetään yhtä mallia siinä viiniläisessä softassa, mitä ne ei käytä täällä. Ja se liittyy vuoksiin. Eli vuoksivesiin. Ja mä poistin sen meidän datasta, niin sit se harmaa signaali katosi. Okei. Okay. Se oli mielenkiintoista. Kuinka ihmeessä vuoksi voi liittyä niin kuin tähän? No tietysti se vaikuttaa maapallon pyörimiseen. Se vaikuttaa, ilmakehän liikkeet vaikuttaa siihen ja ilmakehän paine ja sen vaihtelut. Ja vuoksi vaikuttaa todella paljon sekä niin kuin toi kiinteän maan vuoksi, että ilmakehän vuoksi ja meren vuoksi. Ja näitä malleja, mitä meillä noissa softissa on, niitä on kymmeniä, jotka on just lähinnä vuoksia. No niin, vaikea sanoa. Vuoksia tai sitten muita tällaisia mallintaa, että niitä on todella, todella monta. Harvoin tulee ajatelleeksi, että toi päivän pituuskin vaihtuu noin paljon. Se, joo, päivittäin. Koko aika. Jos tuulee, se vaihtuu. Sitten vuoksi, kiinteän maan vuoksi ja sitten vesissä näkyvä vuoksi. Ilmakehän paine. Maanjäristyksiä on vaikea nähdä, mutta ne vaikuttaa sitten, että saattaa vaikka Japanissa oleva asema saattaa liikkua 70 senttiä itään tai jotain. Sitten sitä ei voi hetken käyttää, koska sehän maanjäristys sitten jatkuu. Joo. Maassa. Että... Kuinka olet päätynyt niin kuin ensinnäkin metsähuviin, jossa sitten pystyit perustamaan kokonaan uuden tieteenalan Suomeen? No, mä opiskelin aluksi insinööriksi ja mä etin paikkaa, mihin mä olisin tähän lopputyön. Mm. Ja sitten mä googletin. Sitten mä löysin metsähovin, missä mä en ollut ennen kuullutkaan. Ja mä menin sinne tekemään insinöörityön. Ja sen jälkeen mä ajattelin, että mä haluan vielä opiskella tähtitiedettä. Sitä mä alun perin halusin opiskella, mä vaan eksyin insinööripuolelle. Ja sitten mä opiskelin itselleni uuden tutkinnon tähtitieteestä. Ja mä olin Helsingin yliopistossa, mutta jotenkin se ei ollut niin miellyttävää kuin metsähovissa oleminen. Jotenkin kun oli käynyt metsähovissa ja sitten sieltä lähtin, sitten sinne halusi takaisin. Ja sitten ne haki
sinne oli työpaikkailmoitus, missä ne haki sun ja kaikkea mahdollista. Sanoin, että tämä on mun sauma. Ja sitten mä pääsin sinne VLB:tä tekemään, että se lähti enemmän tähtitiede puolesta. Mutta sitten mä jo sanoin työpaikkahaastattelussa, että ei, että mä haluan tutkia jotain, mikä liittyy geofysiikkaan, mitä mä olin myös alkanut opiskelemaan. Mikä radioteleskoopista tekee niin ihmeellisen? Onko se pelkästään se Metsähovin antama niin kuin sykäys? No ehkä se lähti sieltä, että siellä oli tekemässä jotain ihan periaatteessa muuta, enemmän insinööripuolen hommia. Mutta siitä se jotenkin lähti, että sitten tajusi, että hei, näitähän on kaikkialla. Ja ne on isoja ja hienoja ja ihmeellisiä.